Arvoisa puhemies! Tämä on taas hyvä esimerkki siitä edustaja Koposen näistä ongelmista, joita hän jatkuvasti tuo esiin. Ja tämä on todellakin sellainen tilanne, että lapsella on oikeasti oikeus molempiin vanhempiin sekä isovanhempiinkin. Vieraannuttaminen ja etenkin tahalleen sellainen, että sitä tehdään tahalleen, niin se on asia, mistä oikeasti olisi päästävä eroon, koska tilanne on se, että siinä saadaan niin paljon tehtyä haittaa jopa ihmisten henkiselle hyvinvoinnille. Ja tämä on yhdellä muotoa myös aika iso tasa-arvokysymys, koska tässä selkeästi kuitenkin aina usein mies on se, joka on sitten häviävänä osapuolena tässä. Tämä on äärettömän hyvä, että edustaja Koponen on tähän asiaan tarttunut. Itselläkin oli vähän aikomusta samanmuotoista tehdä tuossa, mutta sitten huomasinkin, että tuli allekirjoitettavaksi Koposelta tällainen loistava lakialoite, niin läksin siihen mukaan ja kiittelen edustaja Koposta tästä. Näin, kiitos. Ja edustaja Mäenpää.